kaikille, minä olen Eurokolikko ja tervetuloa seuraamaan videoesittelyjäni. Tällä kertaa esittelyvuorossa on Lego minifiguuri keräilysarja 2, joka julkaistiin syksyllä elokuussa 2010. Ja vielä nyttenkin keväällä 2011 joitain kappaleita näitä kaupassa olen tavannut, mutta ei siis kovin paljoa. Ja kuten kuvastakin näkyy, niin kuvassa on jo avattu pussi, ja toisin kuin ensimmäisen sarjan esittelyn yhteydessä, niin tämä ei sisällä pussin avaamista ja niin edelleen, koska jos olette ensimmäisen esittelyn nähneet, niin siitä kyllä näkee, että kuinka pussi avataan ja hahmoja tunnistetaan ja kaikkea sellaista aika tarkkaan. Mutta joo, elikkäs sarja kakkonen on siis tosiaan esittelyssä ja tietysti ehkä nopeasti voi siitä sitten käydä tätä pussia läpi, eli periaatteeltaan samanlaisissa pusseissa tulee kuin sarja ykkösen hahmot. Väri on, no kuten näette, sininen, toisin kuin ensimmäisessä sarjassa se oli keltainen. Ja tietysti tässä edessä olevat nämä hahmot ovat sarja kakkosesta sitten. Ja pussin kääntöpuolella ei ole oikeastaan sarja ykkösen verrattuna suuria eroja. Tietysti viivakodit on erilaisia, mutta päätylitään. Ja tämä sarja kakkonen on toinen ja viimeinen sarja, jossa tunnistaminen tapahtui viivakoodien avulla. Eli tällä hetkellä siis tätä kuvattaessa on jo 3- ja 4-sarjat ilmestyneet, joista esittelyt on tulossa aivan pian. Otan tällaisen megasprintin niin, että pääsen taas ajan tasalle. Elikkäs 3- ja 4-sarjoissa ei siis tällaisia tunnistusviivakoodia ole, mutta kuinka niissä tunnistus tapahtuu ja miten luotettavia ne on ja niin edelleen, niin niistä sitten niiden esittelyjen merkeissä. Muuten ei ole mitään sen kummempaa. Elikkäs, ja aivan kuin ykkössarjassa, no ei mitään haittaa, se repeytyi, niin sisällä on, tietysti avaamattomassa pussissa on myös itse hahmo sisällä, mutta hahmojen mukana tulee tällainen virpake, jossa on sitten hieman kokoamisohjeita sekä sitten itse hahmolista, aivan kuin siis ykkössarjassakin. Ja no eipä tässä oikeastaan muuta kuin aletaan käymään hahmoja läpi. En muista kuinka tein sen ykkössarjassa, koska siitä on jo no melkein vuosi kun sen esittelin, mutta mennään ainakin nytten tämän lirpakkeen järjestyksen mukaan. Eli ensimmäisenä katsotaan tällaista meksikolaista tyyppiä. Säädetään hieman kameraa, niin saadaan paremmin näkyviin. Kas näin. No niin. Eli tässä on tällainen meksikaani. Ja täällä on yksi marakassi on hatussa, koska tämän mukana tuli ylimääräinen marakassi. Aivan kuin ykkössarjassa, niin joillakin näillä hahmoilla tulee mukana ekstra kappale näitä, kutsutaan nyt varusteiksi, niin suurimmalla osalla ei tule ylimääräisiä. Joo. Käs.
vähän kameraa taaksepäin. Tältä hahmo sitten näyttää läheltä katsottuna. Nähdään kunnolla naamu, kun otetaan hattua vähän pois. Kasvot. Varjo päähän. Ykkös päältä on tällainen ja näin ja näin. Ja samoin kuin ykkössarjassa, niin kaikki hahmot tulevat tällaisen jalustajien kanssa. Täällä vaatteen alla, niin kuten näkyy, niin ei ole mitään kuviointia, vaan se on aivan tällainen pelkkä harmaa. Joo. Pistetään tämä syrjemmälle tuonne noin. Pistetään märäkassi sombreroon ja jatketaan sitten seuraavalla hahmolla, joka on tällainen, onko tämä nyt spartalainen, kuitenkin joku antiikin ajan soturi. Hahmolla on tällainen mukana kilpiä keihäs, jonka tämä terä on itse asiassa se on kumia tai ainakin kumimaista muovia, jos ei täysin kumia. Sillä on ihan tyylikkään näköinen kypärä. Otetaan hetkeksi pois, niin nähdään kasvotkin. Ykkös tällainen partaveikko sieltä ilmestyy. Vihainen ilme kasvoillaan. Ja sitten edessä on kuviointina haarniskaa. Ja no, takana ei oikeastaan sen ihmeellisempää ole. Viitan alla ei ole kuin tällaista. Näin. Sinne niin. Sitten seuraavaksi pääsemme sirkukseen. Eli direktööri on tässä näin. Ja hattua taas kerran pois. Niin kasvot näkyy, niin tällainen on direktööri kasvoiltaan. Sitten on tällainen puku. Ja kuten direktöörillä on, niin sillä on tällainen piiska eläinten kesyttämistä varten. Ja takana, kuten yleensä, niin ei ole, tai tuolla selkäpuolella ei ole mitään kuviointeja. Näin. Sitten päästään kauhugalleriaan. Elikkäs vuorossa on noita akka. Ja näin, niin nähdään nämä vihreät kasvot. Ja noidalla on tietysti, kuten olettaa saattaa, niin luuta. Ja tällä noidalla ei ole perinteisiä jalkoja, vaan sillä on tällainen hametta muistuttava systeemi. Ja kuviointi on sitten tällainen noitamainen. Näin. Sitten kauhugalleria jatkuu ja päästään sitten vampyyriin. Joka on ihan mielenkiintoinen ilmestys. Elikkäs tällainen on. Noidallakaan ei ollut selkäpuolella mitään kuviointia. Ei ole myöskään vampyyrillä.
Vampyyrin mukana tulee lepakko. Tällainen on lähikuvassa. Näin. Tällainen perinteinen drakulamainen asustus oli sillä vampyyrillä. Sitten päästään vähän lähemmäksi nykyaikaa tai ei niin kuvitteellisia asioita. Eli liikennepoliisi, jolla on tällainen sakkolappu, jossa on sitten englanninkielistä tekstiä. Katsotaanpas, jos saamme sen kuvaan niin, että siitä näkyykin jotain. Tarkennus on vähän niin ja näin. No, siinä kuitenkin on liikennepoliisi ja sakkolappu maininta englanniksi. Ja otetaanpas kypärää pois. Tällainen aurinkolasipäinen ilmestys siellä on sitten takana. Ja ihan tällainen amerikkalaispoliisityyppinen varustus. Näin. Ja tällä tulee mukana toinen pari käsirautoja. Sitten lähdetään tutkimaan maailmaa tutkimusmatkailijan kanssa. Ja tutkimusmatkailijalla on varusteenaan kokoonsa nähden aika julmetun iso suurennuslasi, joka itse asiassa on ihan toimiva suurennuslasi, eli se oikeasti suurentaa. Ja sitten on kiikarit ja jopa varakiikarit. Ja nämä kiikarin varakappaleet on täällä päässä vain sen takia, että en oikein löytänyt niille sopivampaakaan paikkaa. Hahmolla on tällainen hellehattu päässä. Ja katsotaanpa tätä monokkelinaamaista ilmestystä vähän lähemmin. No, takana olevat hahmot, jotka haittavat kameran tarkennusta. Niin. Tällainen kuitenkin. Ja pistetäänpä tämä taas tuonne. Noin. Seuraavaksi päästään rannalle. Elikkäs tällainen rantavahti. Ja jos olette menneisyydessä sarjaa Baywatch katselleet, niin siellähän tämän tyyppisiä heppuja juoksenteli. Tällainen hengenpelastaja rantavahti siis kyseessä. Pääsin sen kummempa kellunta välineen kanssa. Tulee sinne niin. Sitten otetaan esille taiteilija, joka edustaa taidemuotoa, joka ei välttämättä ole kaikkein suosituimpiin kuulu, eli miimikko. Ja vähän siirretään baskeria, vai onko tämä baskeri, mutta joka tapauksessa hattua, niin näemme, että tällainen ilmestys on, ja mukana tulee siis tuon hatun lisäksi kaksi erilaista tai ekstra päätä, jossa on sitten tuon iloisen hymynaaman lisäksi tällainen vähän pelästyneempi
ja surullisempi ilme. Ja perinteinen miimikkoasuste on tyypillä päällään. Näin, pistetään tämäkin tänne. Sitten jatketaan urheilun maailmaan. Eli käs voimailija, painonnostaja, jolla näyttää olevan aika raskasta hommaa, kun hikikin valuu naamalla. Kameran tarkennus on vähän ärsyttävä, koska tuolla takana on niitä muita hahmoja, niin se haluaa tarkentaa niihin eikä sitten tähän. No, kuitenkin tällainen ja tällainen painonnostaja asuste on sitten hahmolla päällään. Sitten päästään poplaulajiin, tai siis populaarikulttuuriin, eli muusikko. Tämä on niin hyvä laulaja, että se ei selviä pelkästään yhdellä mikrofonilla, vaan tarvitsee kaksi. Tosin tämä toinen mikrofoni on ekstra kappale, joka hahmolla tulee mukana. Mutta se on ihan hyvä, koska laulaja varmasti tarvitsee mikrofoneja. Vaikka tietysti tosielämässä ne niin esiintymispaikka yleensä tarjoaakin. Tällainen on sitten laulaja, neitokainen. Voi toki olla rauvas henkilökin, eipä sitä voi tietää. Ja pitkät hiukset tietysti, noin. Sitten päästään tällaiseen vähän perisuomalaisempaan kulttuuriin, elikkäs hiihtäjä. Ei tietysti välttämättä ole suomalainen, mutta tässä maassa hiihto on kuitenkin aika kova sana, ainakin ollut, jos ei nykyisin. Elikkäs tällainen hiihtoasuste pipoineen ja aurinko laseineen, joita hiihteessä tarvitsee, että UV-säteily siis sokaise. Ja pipon lisäksi hahmolla on tietysti hiihtoon tarvittavat sauvat sekä pari suksia. Mukana tuli myös yksi ylimääräinen sauva, ja hiihtokilpailussa silläkin voi olla aika lailla tarvetta. Ylimääräinen sauva tipahti jonnekin lattialle äsken, niin en rupea sitä nyt noukkimaan, joten olkoon hän nyt kahdella sauvalla liikenteessä. Sitten populaarikulttuuri jatkukoon, mutta nytten matkustamme tonne 70-luvulle, eli diskon maailmaan. Ja on tyypillä kun komea afro päässä, sille ei voi mitään. Tällaiselta hän näyttää. Tällainen levy, joka tämä sitten on, niin on hänellä käsissään. Voisi ihan LP-levykin olla. 70-lukua elää. Okei, ja näin. Sitten tulee esille itämaista kulttuuria, vaikkei edustaja välttämättä itämainen henkilö olisikaan, mistäpä sen tietää.
No kuitenkin itämaisten taistelulajien en ole kyllä aivan varma minkä lajin edustaja. Ja kuitenkin joku, joka on voittanut, jolla on musta vyö. Olisiko se kyse sitten karaten harrastaja? Tai ainakin hänellä on palkintoja. Ei vain yksi, vaan jopa kaksi. Eli on kilpailija tullut voitettua. Tosin tässäkin tapauksessa uskoisin, että toinen patsas on enemmänkin ekstra kappale. Sitten tulee rantapummi, tarkoitan siis surfaripoika. Mä ei varsinaisesti jalusta ehkä tarttisi, mutta tällainen surfilauta tulee hipulla mukana. Sekä sitten tämän muuten tämän näköisenä. Nostetaan vähän hiuksia, niin näkyy naama tarkemmin. Tai ainakin vähän paremmin. Näin. Lauta jalkaan. Ja näin. Ja sitten onkin enää viimeistä viedään jäljellä. Eli ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, tulee historian muinaisuudesta keskuuteemme hallitsija kaukaa Egyptin mailta, eli käs faarao, liekö sitten kuvitteellinen vai joku historiallinen oikea faarao, en tiedä. Tutankhamun ei ainakaan ole, koska niin näyttää vanhemmalta mieshenkilöltä. Tämän näköinen ilmestys on kuitenkin kyseessä. Ihan hienolta näyttää. Takanakaan ei nyt kauhean ihmeellisiä ole, muuta kuin että tämä pääsomiste jatkuu tuonne. Ja tämän pääkoristeen lisäksi, niin kuten näkyy, niin on tuollainen käärmesauva, niin hänellä. Ja tässäpä näin sitten onkin. Säädetään vähän näin kameraa eri asentoon, niin nähdään tämä koko kakkossarja. Ainakin jotenkuten. Näin. Ja siinäpä tämä sitten tämä kakkossarja oli. Itse keräilin tämän sarjan noin kuukauden päivät se vei. Ja viivakoodia tunnistamiseen tai viivakoodilistaa tunnistamiseen käytin. Tosin itse kirjoittelin sen viivakoodilistan tavallaan erilaiseen numeriseen muotoon numerokoodeiksi, joka sitten itseäni helpotti tunnistamisessa. Ja kuten siis ihan alussa sanoin, niin tätä sarjaa, niin joitain yksittäisiä kappaleita olen nähnyt paikallisissa, niin kaupoissa myynnissä edelleenkin. Niin se edelleen tietysti niin kolmos- ja nelossarjan rinnalla, jotka ovat myös tämän jälkeen ilmestyneet. Juu. Mielestäni tässä sarjassa on monia ihan mielenkiintoisiakin ilmestyksiä. Tietysti koska itse lähinnä keräinen Legoista vain näitä, ainakin tällä hetkellä vain näitä figuurisarjoja, niin itselläni ei kauheasti mitään erikoisia figuureja ole aiemmilta ajoilta itselläni, joten
suuri osa näistä hahmoista on ennestään tuttua. Tosin nytten kun on 4 sarjaa ilmestynyt, niin täytyy sanoa, että joiltain osin vähän alkaa toiston makua olla joissain paikoin havaittavissa. Mutta vielä tämän kakkossarjan aikaan ei niinkään. Mutta vas joo. Tässäpä tämä esittely oikeastaan oli. No jos itse pitäisi lempihahmo valita, niin se varmaan menee tuonne. Eli se varmaan tuo noita akka tai vampyyri on. Veikkaisin, että se menee noidan puoleen. Jeps, mutta tässäpä tämä esittely tältä erää. Me näemme seuraavalla kerralla seuraavan esittelyn merkeissä. Ja mikäli saan kaiken menemään niin kuin haluan, niin kolmos- ja nelossarjojenkin esittelyiden pitäisi aivan tämän esittelyn kanssa, niin tai ainakin lähellä tätä esittelyä, niin ilmestyä. Mutta joo. Heippa ja näkemiin ja nähdään ensi kerralla.